Anna vittulis. Älä vittu, älä koske sirviä. Se on vielä. Alta maito. Jatkaa vedetty vähän nakamoriin. Joko sä uskot, että se oli 1/5, mitä viimeksi? Eikä oo. Kyllä se oli. Taisi olla. Mitä se oikein hotsee? No se on se kokonaiset nakamori. Hotti on. Jätätkö oikeesti juoda kaikki maidot? Oi hiljaa. Kokonainen nakamori.